Terve, Eemi. Tässä taittaa Eemin kanssa iltavideo ennen kuin lähettää. Eemi lähtee nukkumaan. Niin. Käytiin saunassa tuossa ja mitäs muuta sitä tohtiin. Iltapalaa on syöty. Mitä siellä näkyy? No. Pipiikö? Oh. Kyllä. Siellä on muuten tätä... Mitäs kastiketta se tämä oli? Oliko tämä sitä kukkosoosia? Tämä. En ole ihan varma, onko tämä sitä kukkosoosia, mutta... Tässähän lukko tää. Ootapas. Erittäin tuulinen. Tämä ei ole missään nimessä niinku erittäin tuulinen, että tämähän on ihan niinku jotain lasten pilttipuuro. Oi oi. Piltti, että siinä sanovat vähän vierin kyllä valehtelevat ihmisille. Jollekin se tietenkin voi olla tulista, mutta ei kyllä ole tulista nähnytkään. Oi oi. Ja mitä aikoinaan tehtyä, niin noita tulisia, niin jonkun aikaa siihen joutuu kasvattamaan sitä toleranssia, mutta siihen ei hyvin pitkään mene, kun niihin rupeaa tottumaan, että nakaa moritsia vettää viikoittain, niin kohta niitä pystyy semmoinen 10, vaikka 20. Tietenkin jälkipolutteetkin on sitten erilaiset, mutta ihan parhaat silikastikkeet saa sillä, että tekkö itse. Kun nuo kaupan kaikki kastikkeet oli, ne tuli sieltä, ei, niin niissä on semmoinen, että niin on hirveästi laitettu etiikkata. Etiikalla on oikeastaan pilattu ne, niin mutta en kyllä ruppea niitä chilejä syömään, että se oli silloin joskus ja ennen en kyllä jaksa hirveästi chilejä syödä. Vaikka pystyisin minä syömään, vaikka olipa siinä vaikka 90 miljoonaa koville, niin aina sen pystyy syömään, mutta sitten ne jälkikivut on niin järkyttävät, että ennen jaksa. Persin kautta, kun se rupeaa pihalle tulemaan, niin ei hyvää päivää. Mikä? Eli. Onko se laatu? Siinä kakki. Mutta ei tässä tämä kuumassa pieniä iltatunnelmia ja jokuhan sille on kirjoittanut, että nämä videot on 720/60, mutta kyllä nämä on 1080/60, että jos jonkun laite näyttää, vaikka puhelin, muistakaa tämä. Jos puhelin näyttää, että sinä et pysty katsomaan sitä kuin 720, niin se tarkoittaa sitä, että sinun puhelimesi ei tue silloin 1080/60. Kyllä minä tiedän, kun jos minä laitan 1080, niin silloin ne myös on 1080. Minun läppäri ja puhelin, minä tarkistan kyllä ne, että ne on. Mutta se voi olla, jos jollain ei näytä sitä 1080, tai näyttää vaan 720, silloin se laite ei tue sitä täyttä Full HD:tä. Mutta nyt lopetellaan pienet iltarupaattelut on tässä ja Eemi lähtee kohta nukkumaan ja ei muuta kuin näin.